nimetään jotain ryhmää tai porukkaa tiimiksi, vaikka se ei oikeastaan tiimi ole. Kaikki haluaisi lentokapteenin palkan ja sitten olla vielä jonkunnäköinen kapteeni silloin, kun kaikki menee hyvin. Tervetuloa ProInsightin tulospodin pariin. Minä olen Ossi Aura ja me puhumme johtamistyöstä ja kannattavuudesta. Ja mukana on tietysti Harri Gustasberg, tervetuloa. Meillä on vähän tämmöistä, ehkä ei viedä poliittiseen suuntaan keskustelua, mutta meillä on vähän yhteiskunnassa Suomessa tämmöistä niin kuin ajattelun henkeä, tämmöistä mentaalista mallia, että aina joku pitäisi hoitaa minun ongelmat. Että täällä on jotain semmoista niin kuin kummallista ajattelutapaa, että se on aina jonkun vika ja joku pitäisi aina hoitaa näitä isoja massiivisia ongelmia. Kuka? Joo, tämä on tämmöinen niin kuin laajempi poliittinen kysymys, mutta jos nyt fokusoidaan kuitenkin yrityksiin, organisaatioihin, niin tämä vastuuhan on siellä ihan ydinasia ja me lähestytään tätä varmasti niin kuin eri tavoilla. Sinulla on tietty kokemusperä ja mulla on tietysti kokemusta plus tavallaan niin kuin taas tämmöistä tutkimusfaktaa ja se yksi merkittävin tutkimusfakta mulla on se, että mitä enemmän esihenkilö ottaa vastuuta, sitä aktiivisemmin hän toimii. No onko se yllätys? Ei, mutta se on hyvä niin kuin todentaa se variaatio kunkin organisaation sisällä, että teillä on näitä täysin vastuullisia niin kuin X määrä, jotka toimii hyvin ja sitten on siellä keskivälissä ja sitten on niin kuin ihmisiä, jotka eivät ota vastuuta ollenkaan. Tiedätkö tuo vastuu se on hieno teema ja mä olen sitä mieltä, että jos ihmiset ei ota vastuuta, niin mikään prosessi, mikään regulaatio, mistään ei ole mitään hyötyä, ellei yksilö kykene ottaa riittävää vastuuta. Ja sitten tästä tulee tämmöinen muistan Karhuajolta sen, että semmoiset tyypit, jotka kanto vastuuta laajemmin kuin niiden tarvi, siis hyvällä tavalla, ei niin, että marisee jostain, joka ei hänelle kuulu. Se ei ole tämmöistä hyvää vastuunkantamista. Mutta hyvää vastuunkantamista on se, mikä tapahtuu yleensä muiden selän takana. Tiedätkö, että se ei tapahdu silmien alla, vaan meille paljastuu jälkeenpäin, että joku on kantanut enemmän vastuuta kuin mitä olisi tarvinnut. Se on pitänyt meistä muista huolen. Ja sä et tarkoita nyt niin kuin selän takana, niin kuin normaalisti ajatellaan, että se on niin kuin huono homma, kun toimii selän takana, vaan sillä näkymättömissä hoitanut asian. Aivan. Ja kun tämä paljastuu, että joku onkin kantanut enemmän vastuuta, niin se synnyttää mitä? Luottamusta. Niin. Nimenomaan. Joka synnyttää enemmän vastuuta ja se synnyttää tämmöistä ajatusta siitä, että minäkin. Että jos kerran Ossi hoisi tämmöisen asian, mikä olisi ehkä kuulunut mulle, mutta mä en jotenkin tajunnut sitä, olin jotenkin huolimaton, kiireinen, ehkä ylimielinen, eikö vaan tämmöisiä niin kuin inhimillisiä tekijöitä. Ja mä tajuan, että sä hoidatkin sen minun puolesta. Etkä sä tee mitään erityistä numeroa, se vaan sattuu tulee minun tietoon. Niin käy niin, että myös minun vastuunkanto niin kuin kohoaa. Joten miten yhteisöissä ja organisaatioissa parannetaan vastuunkantoa on se, että jokainen alkaa tekemään sitä vähän enemmän. Joka ikinen. Olet johtaja, olet esihenkilö, olet työntekijä, kuka tahansa. Ja jokainen näkee, että muutkin tekee, niin se ikään kuin kumuloituu ja tehostuu. Tämä on mielenkiintoinen ja tosi mielenkiintoinen kulma oli tämä luottamus. Että miten se vastuunotto lisää luottamusta. Se luottamushan on teema, joka nyt ei ole tämän jakson varsinainen teema, mutta aika paljon on päässyt sitäkin tutkimaan. Ja ihan pelkisti sanottuna luottamusjohtoon on kaiken henkilöstötuottavuuden ja tuottavuuden perusta. Ja sen luottamuksen niin kuin nakertaminen on kaiken huonon alku ja juuri. Niin. Sitä pitäisi niin kuin välttää. Ja siinä on tämä vastuu ja luottamus tietysti niin kuin tosi mielenkiintoinen pari. Ja mulla on kokemusta siitä paljon, että mä sain elää Karhussa semmoisen ajan, missä me lähdettiin
totaalisesta jälkitraumaattisesta tilasta siellä yksikössä kehittyy yksikkönä johonkin eurooppalaisten erikoisyksikköjen tasolle. Mä oon elänyt sieltä niin kuin alkuajosta lähtien sinne tiettyyn pisteeseen ja silloin 90-luvun alkuaikoina, kun ei luotettu johtoon, että sen tyylinen, silloin kun poliisijohtajuus se oli tämmöistä hyvin patriarkaalista ja tiedätkö tämmöistä, niin kuin, että kun johtaja sanoo, niin muut tekee. Ja se oli kummalla tavalla myöskin sitä, että johtajat ei ottaneet vastuuta. Ne ulkoisti itsensä kaikesta siitä semmoisista kovista päätöksistä, kovista seurauksista, niin ne oli aina ulkoisti itsensä siitä. Tänä päivänähän se ei enää tule kysymyksenkään. Mutta silloin mä olen elänyt sen ajan ja nähnyt, että mitä semmoinen vaikuttaa ihmisissä ja siinä mentaalisessa asenteessa ja luottamuksessa ja ilmapiirissä, kun ei voi luottaa siihen, että miten johto toimii ja tuleeko ne, sitten kun tulee myrsky, niin tuleeko ne johtajat siihen myrskyn eteen. Joo. Se on johtajuuden tehtävä, tulla myrskyn eteen. Silloin kun se myrsky tulee, niin johtajat tulee siihen eteen. Ja sä tarkoitat tällä nyt muitakin organisaatioita kuin Karhuryhmää, joka tietysti toimi niin kuin erittäin haastavissa tilanteissa. Mä oon ihan samaa mieltä, tämä pätee niin kuin kaikkia. Tässähän oli tämä korona-aika ja sen alku oli tosi hyvä niin kuin mittari tällaiselle toiminnalle. Mulla oli meneillään teknologiateollisuuden kanssa yksi projekti, jossa oli 30 PK-yritystä, alkoi ennen koronaa, sitten siinä kesti 2 vuotta, siihen tuli tasan puoleen väliin tämä erikoistilanne, erityistilanne, ja siinä näki selvästi, kun mitattiin muun muassa luottamusta johtoon ja johdon vastuunottoa, niin kyllä se niin kuin korreloi tosi vahvasti. Niin. Et ne johtajat, jotka tuijottivat Exceleitä sormenpäät valkoisina, koska tietysti taloudellinen tilanne oli surkea, totta kai, niin heillä tietysti organisaatiossa luottamus romahti, kaikki muutkin tekijät romahtivat henkilöstön keskuudessa. Ja taas sitten he, jotka ottivat vastuuta ihmisistä, ottivat ihmiset mukaan, miettivät uusia tuotantosuuntia, uusia ratkaisuja, uusia systeemejä. Luottamus heihin kasvoi, vaikka oli kriittinen aika, ja vaikka niissäkin yrityksissä oli lomautuksia. Lomautukset oli perusteltuja, kun oltiin käyty läpi, oli kansainvälinen hätätila tavallaan niin kuin muistamme, mutta se mukaanotto, vastuunottaminen, keskustelu, se rakensi sitä luottamusta ja kaikki lähti mun mielestä siitä vastuunotosta ihmisistä, eli sitä omasta työväestä. Kyllä, vastuun kantaminen lisää luottamusta. Joo. Mulla on muutama tässä tämmöinen niin kuin ehkä viitekehyksellinen ajatus siihen, että mistä se organisaation menestystekijät niin kuin syntyy. Mä voisin sulle tässä avata ja niin kerro mulle, että mitä mieltä olet siitä, että ainakin nämä 6 kohtaa, että jos ne 6 kohtaa toteutuu organisaatiossa, niin sitten voidaan sanoa, että organisaatiolla on hyvät mahdollisuudet menestyä. Tietenkin se menestyminen aina pitää määritellä, että jos on julkisen sektorin organisaatio, niin miten se menestyminen määritellään? Tai yksityisen sektorin, eikö vaan? Että sen määrittely totta kai. Olla niin kuin rehellinen ja sillä tavalla, jollain tavalla mitattavissa ja seurattavissa, kyllä, koska muuten lillutaan semmoisessa epämääräisessä maastossa. Niin. Mutta yksi tärkeä asia on tietenkin löytää oikeat ihmiset oikealle paikoille. Että se olisi keskeisen tärkeää, että sattuskin löytyy oikeat ihmiset oikealle paikoille. Että ne ihmisen jopa luonteen ominaisuudet, jopa persoonallisuus, mutta ennen kaikkea kompetenssi, motivaatio, kaikki sitoutuminen, kaikki semmoiset tekijät, niin se ihminen löytäisi oman paikkansa siinä organisaatiossa. No se on, allekirjoitan ihan täysin ja totta kai tässä sitten tulee tämä rekrytointi niin kuin tosi tärkeäksi. Ja sitten talon sisällä, kun asiat muuttuu ja tehtävät muuttuu ja systeemit muuttuu, niin ihan vastaavalla tavalla ne oikeat ihmiset oikeille paikoille. Elämä on pyhin vaellusta, Ossi. Tämä on pyhin vaellusta ja on sanottu, että ihmisen tehtävä on löytää kotiin. Jos mennään oikein tämmöisiin syviin filosofisiin vesiin, niin kyllä mä voin sanoa, että jos löytää oikean paikan työyhteisöstä
niin se on vähän niin kuin kotona olisi. Kyllä. Onko sulla kokemus? On. Me varmasti kaikki pystytään kertomaan se paras työyhteisö, ja minullakin se on. Meillä oli just joku aika sitten tämmöinen yhteinen palaveri siis 15 vuoden tauon jälkeen, ja me todettiin, että kaikki tuli kuin kotiin. Ja suurinta osa ei tule nähty 15 vuoteen. Että se tavallaan se tunne on just niin kuin se. Ja semmoisen luominen on ihan määrätietoisen työn ja työskentelytapojen ja johtamistyön tulosta. Kyllä. Mutta se on mahdollista. Se on mahdollista. Se on mahdollista, totta kai. Toinen on yksilöiden pystyvyys ja aikaansaaminen. No se on, ja mä kutsun sitä tavallaan niin kuin henkilöstötuottavuudeksi sillä tavalla, että siellä on ne motivaatio- ja kompetenssiasiat niin kuin kohdallaan siihen tehtävään, siihen työhön, mitä itse kukin tekee. Ja pystyvyyttä ja aikaansaamista ei synny ilman vastuunkantoa, henkilökohtaista vastuunkantoa. Se on ihan varma. Ja tähän sitten, jos heittää tämmöisen syvemmän filosofisen niin kuin päätelmän, niin yksi tosi tärkeä asia on semmoinen kunniallisuus. Että sä kannat kunnialla sen työn ja vastuun asiakkaille ja työkavereille ja sä olet niin kuin, toimit oikeudenmukaisesti ja kunniallisesti siinä työssä. Työeettinen koodi pitää olla niin kuin kohdallaan ja se pitää olla niin kuin järkättämättömästi kohdallaan. Koska organisaatiossa joku sen murtaa, niin sitten, ja siihen ei puututa, sielläkin se on lupa muille. Joo. Ja maailma on kuitenkin ennustamaton, sekava, välillä täällä kaikki vaihtuu tosi nopeasti ja toimintaympäristö muuttuu ja pitää olla jotain vakaumuksellista, mihin nojata ja mieluummin niin, että se on sinua tukevaa ja sitä ydintyötä tukevaa se vakaumuksellisuus. Joo, kyllä. Sitten tietenkin tämä, että työ on sujuvaa. Se työ on organisoitu viisaasti ja sujuvasti. Ja tällöin varmaan puhutaan prosesseista. Puhutaan prosesseista ja tietysti tiimien, yksiköiden, asiakkaiden välisistä yhteistyöstä ja näin edelleen. Ja tämähän on mielenkiintoista, että monasti niin kuin johtamisesta kun puhutaan, niin tämän tyyppinen asia, sitä ei niin kuin korosteta, vaan korostetaan ehkä enemmän tätä henkilökohtaista niin kuin yhteyttä ja kannustamista, joka toki on tärkeää, mutta tämän rakentaminen on niin kuin managementin ytimessä ja se täytyy todella rakentaa kuntoon, että homma niin kuin sujuu. Sitten on neljäs tekijä, menestystekijä on varmaan semmoinen paineen kestävä tiimityö, pyhä yhteistyö. Että se yhteistyö ihmisten välillä on pyhää. Kyllä. Haluan käyttää tämmöisiä termejä, koska silloin kun me oikeasti työskennellään semmoisissa olosuhteissa, mitkä on vaativia ja joissa sitten mitataan, että kaikki voi muuttua sekunneissa, niin silloin on tämmöisiä asioita, mitkä voi kuulostaa arjessa vähän tämmöiseltä niin kuin liian korkealentoiselta, niin silloin nimenomaan nämä asiat tiivistyy siihen, että onko se sitä vai ei. Joo, onko se yhteistyö meidän välillä pyhää, luotetaanko me todella toisiimme ja kestääkö tämä tiimityöpainetta. Kyllä, ja ihan niin kuin tavallisiin töihin ja työtehtäviin, jos mennään, niin siinähän on ihan kyse siitä, on erilaisia rooleja tiimeissä, kaikki tekee minkä lupaa, se homma toimii, kukaan ei niin kuin tee väärin tai laiskottele, eli periaatteessa tämä pätee kyllä jokaiseen. Ja jos puhutaan niin kuin oikeasta tiimitystä, monastihan nimetään jotain ryhmää tai porukkaa tiimiksi, vaikka se ei oikeastaan tiimi olekaan, että täytyy tietysti lähteä siitä, että se tiimi rakennetaan niin kuin hyvin. Joo. Niin miten sanot, että kaikki haluaisi lentokapteenin palkan ja sitten olla vielä jonkunnäköinen kapteeni silloin, kun kaikki menee hyvin. Silloin, kun aurinko paistaa ja kaikki menee hyvin, niin kaikki haluaisi semmoisen position, mikä on hyvin korvattu ja sulla ei ole vastuuta. Mutta mitäs sitten, kun iskee myrsky ja sinun täytyy kantaa se vastuu ja pitää huolta siitä, että se tiimi kestää sen paine. Ja sitten monesti, kun mä puhun edelleenkin niin kuin palaa joihinkin tämmöisiin erikoisyksikköteemoihin, niin se ei tarkoita sitä, että ne
ne elementit toimii vaan siellä, vaan mikä tahansa asia, mitkä ihmiset kokee epämiellyttävänä, vaikeana, stressaavana, on se mikä tahansa asia, niin samat ilmiöt, puhutaan niin kuin mennään psykofysiologiaan, niin ei psykofysiologia, niin kuin, ei siellä ole mitään väliä, että missä organisaatiossa sinä työskentelet, minkälaista työtä sinä teet, tai että mennään ihmisen väliseen dynamiikkaan, mitä ihmisten välillä tapahtuu. Eihän sillä ole mitään merkitystä, missä me tehdään töitä. Joo. Tietenkin kulttuuri jotenkin luo semmoisen viitekehyksen tietyille asioille, mutta länsimaalaiset kulttuurit niin hyvin pitkälle Samantyyppisiä. niin samantyyppisiä. Ja sitten on tämä viisas johtajuus ja esimerkillinen johtamistyö. Että se johtajuus olisi viisasta ja kaukonäköistä. Toi on ihan hyvä toi viisas johtajuus. Joo, se antaa semmoisen mielikuvan, että se ei ole nopeatempoista, se ei ole vaihtuvaa. Siinä on tiettyä niin kuin semmoista inhimillisyyttä ja pitkäjänteisyyttä. Ja totta kai tavoitteellisuutta ja vastuullisuutta. Joo. Ja jos älykkyyden ja viisauden eroa jotenkin hahmottaa, niin älykäs ihminen voi olla tosi tehokas, mutta sitten se voi rikkoa jotain todella tärkeää, mutta viisas ihminen on aina älykäs. Niinpä. Mutta sitten se toimii eettisesti ja moraalisesti aina oikein. Joo. Sekä tilanteissa, hetkissä, näissä kohtalon hetkissä, mutta myös semmoisessa kaukokatseisessa tavallaan, että mihin me ollaan menossa ja miksi tämä on tärkeää. Viisaita johtajia siis tarvitaan. No 6 sulla puuttuu, tai ei puutu, sä kerrot sen tässä. Niin, no se on kyky sopeutua, oppia ja uudistua. Eli tavallaan sit siellä jo vaikuttaa kaikki, yksilön resilienssikyky, yksilön kyvykkyys, se, että sä olet oikeassa paikassa, sä olet siinä oikeassa positiossa ja se, että nämä prosessit ja työn sujuvuus on myös niin kuin hahmoteltu niin, että kun muutoksia tulee, että ne ei ole hakattu kiveen, eikö vaan? Niin, kyllä. Ja sitten tämä, mitä tapahtuu yhteistyössä, miten me kohdellaan toisia, miten me kommunikoidaan, miten me ymmärretään toisia, minkälainen kieli meillä on sekä tiimityössä että johtamistyössä. Ja sitten tavallaan ne on niitä tekijöitä, mistä me voidaan sanoa, että organisaatiot on joustavia ja sopeutuvaisia ja mukautuvia. Kyllä. No mun silmissä, kun mä katselen tätä niin kuin sen tutkimustyön kautta, mitä mä oon tehnyt, niin tässä on tämä hyvä johtaminen, johtamistyö, selkeät systeemit, hyvää johtajuutta, henkilöstötuottavuus, sitoutuneet, motivoituneet, osaavat ihmiset, että heillehän sopii kaikki. Ja sitten kun on sitoutumaton, epämotivoitunut ja työssään vähän niin kuin osaamaton, niin nehän ihmiset niin kuin on nelirajajarrutuksella mukana aina kun pitäisi uudistua. Niin. Ja tämä on sillä tavalla tämä sopeutuminen, oppiminen, uudistuminen, se on niin kuin tosi tärkeää. Ja nythän on tällä hetkellä hyvä niin kuin peilata sitä esimerkiksi tämän tekoälyn niin kuin käytön yleistymiseen. Joo. Kun me tiedetään sitä, että muutama vuosi niin kuin ollut ja aluksi edelläkävijät otti sen ja organisaatiossa niin kuin innokkaammat rupesi perehtymään siihen ja nyt puhutaan tavallisista organisaatioista, ei ICT- tai tekoälyyrityksistä, niin miten se niin kuin etenee, niin se etenee juuri näillä niin kuin prinsiipeillä, mitä sä kuvasit. Niin. Kaikki pitää olla balanssissa ja roolit ja systeemit ja näkymä, että miksi sitä tarvitaan ja mihin se tulee, eikä sitä pelkoa, että nyt se vie mun duunin. Niin. Tämä pelottava iso tekoäly. Vaan se saadaan osaksi sitä organisaation toimintaa niin kuin joustavasti, jolloin varmasti muuten organisoitumistakin pitää vähän niin kuin jumpata uuteen asentoon. Pahinta on se, että ihmiset uupuu ja väsyy, mutta sitten mitään ei saada aikaan. Niin. Tämmöiset organisaatiot. Tällaistakin on kuultu, kyllä. Mutta hei, tämä koko jakso tässä Tulospodissa, niin me puhuttiin vastuusta. Mä yritän lyödä niin kuin pakettiin
sen vastuun. Ja se näkyy tietysti, eritoten se näkyy ja on tärkeää niin kuin johtajien esihenkilöiden osalta. Kun sitä vastuuta otetaan, toimitaan aktiivisemmin ja ollaan ymmärtäväisempiä ja inhimillisempiä suhteessa henkilöstöön. Ja tietysti kun mennään sitten niin kuin henkilöstön puolelle, niin totta kai jokaisen vastuu omasta työstä, omasta tiimistä, myös yhteisvastuu on niin kuin tosi tärkeä ja silloin organisaatio toimii tehokkaasti, vastuullisesti. Tässä vastuuasiassa on tietysti nyt tämä vastuullisuuskulma vielä ihan erikseen, mutta sitä me ei tässä nyt tässä jaksossa käsitelty, vaan me käsiteltiin sitä vastuun ottamista johtamistyössä, omassa työssä ja sen yhteyttä sinne kannattavuuteen. Niin kuin tavoitteet, myös vastuustakin on pieni osa-alue, joka sitten kumuloituneena näkyy siellä niin sanotusti viivan alla positiivisina tunnuslukuina. Sitten mä kiteytän tätä itsensä johtamisen vastuuta vielä jossain toisessa lähetyssä, missä tavallaan niin kuin äärettömän tärkeitä asioita, että se vastuu itsensä johtamisesta ja omasta elämästä ja omasta ajattelusta, niin se on yksi keskeinen menestystekijä työelämässä. Tämä on hyvä pointti tässä. Me tosiaan tätä tulospodia tehdään ja kun nyt tässä on keskusteltu muutama jakso, tässä on paljon lisäideoita tullut ja polkuja, mitä voidaan käsitellä ja mikä siinä me perustetaan uusi jakso tämänkin asian osalta sitten tulevaisuudessa. Kiitos kun olit mukana ja tervetuloa taas seuraavaan jaksoon.